Все. А я Это что всё? буду делать? Ты можешь сидеть и переводить. Может, я вам помогать буду, нет? Ну, можешь, кстати, да. Можешь, да, помогать. Давай. Весь пакет мы вылили туда. Куда туда? Туда. Okei, Karjalan piirakka. Se on suomalainen leivonnainen. Ja monet ihmiset Suomessa rakastavat Karjalan piirakoita. Me leivomme Karjalan piirakoita aina, kun meillä on juhlat. Однако прикольно. У нас Siinä on valmiita целый piirakoita. противень. Joo. Pitää laittaa uuniin. Nämä pitää nyt paistaa noin 275 astetta ja noin 10-15 minuuttia. Se on valmis, kun tässä näkyy pieniä ruskeita pisteitä riisin päällä.